haukan valossa. Toivoa onnistuu yhä näkemään. Lähiökapakan mies kysyy lausumaan runon. Tee mitä pyydetään. Suostu myös kirjoittamaan sanat ylös paperille. Hän kiittää kohteliaasti. Jatkolla juodaan kuten aina ennenkin. Meukov ja kapteeni Morgan kiertävät ringissä. Pohjoisen pikkukylän mies puhuu kummallisella murteella ja vääntää agenttisavuketta. Nainen sammuu nojatuoliin. Aurinko nousee lopulta. Ja lähden pois ihmisten mukana kotiini. Ääniruletti pyörähdyksen jälkeen selviän taas heräämään krapulaan. Houkan valoa on jäljellä enää vain vähän, mutta vähänkin voittaa pimeyden.